Teillä on ilmeisesti pitkä matka edessä. Kyllä. Petsamon Kolosioille. Se uuden kaivoksen miehiä. Kyllä. No siinä tapauksessa minä toivotan teille hyvää matkaa. Koitetaan kestää vähän sen. Ei näitä olosuhteita tarvitse kovin kauan sietää sen lupaan. Mutta sitten me ostetaan maata ja rakennetaan taloja, sauna. Ei perkele! Saksalainen tutkija ja joku upseeri tulivat tutkiskelemaan kaivosta. Saatana! Ajat olivat siihen maailmaan aika epävarmat ja sekaavat. Lama oli koetellut koko maa. Saksa on rikkonut Euroopan rauhansopimusta ja hyökännyt Puolaan. Ja lupaan tehdä mikä ikänä se vaatikaan, ettei teiltä puuttuisi mitään. Ei koskaan enää mitään. Ajattelin, että jos minä en saa tätä pitää, niin ei sitä perkele saa kukaan muukaan.